joulukalenterin. Tule matkaani. Minä olen Viikate Vilho ja minä kerron sinulle Stephen Kingin maailmasta. Tämä on Maissilasten paluu, eli Children of the Corn 3. Mun tietääkseni Stephen Kingillä ei varmaan tämän filmin kanssa enää mitään tekemistä ollut. Tämä on Dimension kautta, mikä se firma, Miramax tuotantoyhtiön. Ensimmäinen näistä 7 jatko-osasta, siis jatko-osasta Children of the Corn 1 ja 2. Herranjestas, näitä on ilmeisesti vittu, oh shit, fuck me. Studio hajoaa. Studiokin shokeeraantui tästä paljastuksesta. Mutta siis Maissilapset elokuvasarja mulle on kyllä niinku tuiki tuntematon. Tai no, totta kai mä oon sen ensimmäisen nähnyt. Ja varmaan 2. Mutta tätä mä en oo ikinä ollut aikaisemmin nähnyt, tätä Maissilasten paluuta, koska tää oli Suomessa todellakin leikattu se VHS. En vaivautunut. Enkä vaivautunut niinku hommaamaan sitä sitten. Mutta nyt mulla on täällä Maissilasten paluu osa 3. Tai siis Children of the Corn 3. Taisi olla joku katsojien lahjoitus. Ja mun piti tehdä niin, että tällainen niin kuin Halloween kalenterissa olisi ollut live-lähetys, sitten Stephen King live. Mä varmaan lupailin sitä, mun on aikaisemmin lupailu jossain livessä. Mutta sitten mä ajattelin, että näitä on niin hirveästi näitä Stephen King-aiheisia elokuvia, ja ne kaikki on vähän niin kuin samasta puusta veistetty oikeasti. Niin kuin, siis sillä tavalla, on muutama tosi hyvä, mutta aika vitun paskaa sitten oikeesti, niinku vakavasti ajatellen, niinku suuri osa oikeesti on. Tai niin ainakin musta tuntuu, siis niinku tää saattaa olla tämmöstä ennakkoluulosta ajattelua, koska minä en ole nähnyt kaikkea läheskään Stephen King nimellä markkinoitavaa filmimateriaalia, mutta siinä on paljon TV-elokuvaa ja semmoista, niin katsotaan nyt sitten joskus myöhemmin ehkä tätä Stephen Kingin liveä, mutta mennään nyt muutamalla, tässä on Halloween kalenterissa muutama Stephen Kingin homma tulossa kuitenkin, ja aloitetaan nyt tällä. Ja nyt päästään siis asiaan, eli siis niin kuin tosiaan herranjestä, Dimension film on 7 jatko-osaa tuottanut Children of the Corn 1 ja 2. Ja tosiaan tässä elokuvassa Maissilasten paluu, mä en mitenkään muista, siis ensimmäinen Maissilapset, en muista mitään, enkä ehkä nähnyt 2, en muista sitä mitään, mutta en mä tiedä, onko sillä kauheasti väliä tässä, koska tässä elokuvassa sitten tän on ohjannut, oliko se, kuka se nyt olikaan? James D. Hickox. Niin tää maissilapsi vesseli, paholaisvesseli, muuttaa sitten velipuolensa kanssa sitten tämmöteille niinku adoptiovanhempiensa mukaan sitten kaupunkiin asumaan sitten. Ja no, tyypilliset tämmöiset manauskliseet tulee sitten heti esille, tämmöinen niin kuin kirkkotyylinen kuoromusiikki säästää tätä kaikkea absurdia meininkiä, mitä tässä on. Eli ensinnäkin, no joo, näin niin kuin pähkinänkuoressa se, että okei, jätkä muuttaa tänne ja sitten alkaa niin kuin kerään tämmöistä lahkoa sitten paikallisista koululaisista. Ja sitten velipuoli siinä sitten huomaa, että joku ei olekaan ihan oikein tässä, koska alkaa mutsi kuolee, adoptio mutsi kuolee, adoptio faija alkaa kuolee ja muutenkin alkaa, jo luokkakaveritkin alkaa harveneen siinä. Eli harvest on käynnissä sitten, että mä en oikein tiedä, että mikä tää Maissivesselin tavoite on ilmeisesti vallata koko maailma, koska se puhuu siitä, että se onnellinen sattuma oli se, että se faija, adoptio faija, ne on työskentelee tämmöisessä maissi firmassa sitten, että se pystyy levittämään maissia, hyviä maissin tähkiä ympäri maailmaa, ja tässä se on sitten todistanut, että tämä kasvaa niin kuin slummissa tämä maissi sitten. Ja se äijä on sitten ihan pähkinyt, että vittu, me saadaan miljardeja, kun me niin kuin lisensoidaan tämä maissilajike. Joo. Muutamia outoja asioita, mitä mulle tulee heti mieleen tässä. Mistä vitusta nämä on? Niin siis tämä maissilapsivesseli ja se, varsinkin se veli, ne on aivan liian vanhoja lapsia adoptoitavaksi. Että mitenkä tämä on alkanut, tämä adoptiojuttu? Ja miten tämä adoptiovanhemmat on niin jotenkin rakastuneita näihin ihan niin kuin oudosti käyttäytyviin ja ujoihin ja tämmöisen amislapsiin? Niin kuin, joo. Ei kai siinä mitään, mikä onko amis vai ei, mutta niin kuin siis se, että niin kuin jotenkin tämä tuntuu kauhean keinotakoiselta. Ja myös se, että niin kuin, mikä vitun koulu tämä nyt on, että siellä on semmoinen joku katolinen koulu, missä pappi paasaa niin kuin, harva se päivä niin kuin jossain messuissa. Ja siellä on, niin kuin, näyttää olla jengiä niin kuin laidasta laitaa, ja kaikki tuntuu olevan tämmöisiä niin kuin street punkseja, tiedätkö, että on kovista ja on tietysti niin kuin stilettillä viuhuvaa
nuorisohuligaania ja kaikkea tämmöistä. Ja miksi nämä oppilaat on tässä koulussa niin kuin samalla luokalla, vaikka se on selvästi ihan eri ikäistä porukkaa. Maissilapsi Vesseli on varmaan näistä se nuorin sitten. Et jostain syystä se on niin kuin paljon isompien tyyppien luokassa. En mä tiedä. Ja sitten mikä vittu siinä on, että maissilapsiperhe asuu niin kuin esikaupunkialueella, mutta niiden talon takapihalla on semmoinen niinku teollisuus. Niinku teollisuus. Sä meet ovesta sisään, se on normaali omakotitalo. Sitten kun sä meet takaovesta ulos, niin se on semmoinen teollisuusalue. Että niinku mikä tää tämmönen talo on, että niinku en mä tiedä. Se on hylätty teollisuusalueen niinku takapiha ja siellä se kasvattelee sitä maissipeltoa nä. Tämmösiä asioita mulle tuli mieleen ja myöskin se, että tää maissilapsi Vesseli niin ei mun mielestä ole kauhean hyvä näyttelijä. Siinä niinku näyttää koko ajan siltä, että se näyttelee. Hän näyttelee todella pahaa ja tällä, että niinku mä en ensinkään osta tätä tän roolisuoritusta tän jätkän kyllä. Mutta siinä on nämä huonot uutiset. Voisi kuvitella, että mä en tykännyt tästä elokuvasta, mutta oikeastaan, siis mä tykkäsin tästä paljon enemmän, mitä mä ajattelin. Siis tää on ihan vetun, siis tää on typerä elokuva, mutta tää on viihdyttävä elokuva ja tässä on helvetin hyvät efektit. Siis oikein viihdyttävät gore-efektit ja kaikki. Ja tässä on Screaming Mad George, jos tiedätte sen henkilön, niin se on tehnyt sitten näitä creature make-upia tässä. Ja siis ihan oikeesti, tässä niin kuin lopussa nähdään tämmönen maissilapset, jätti, mutantti, kaiju, hirviö, mikä tekee tuhoja. Hienosti tehty ja siis mä olin sieltä, jee, just tämmönen pitää olla huono jatko-osa, tai siis semmonen tyhmä jatko-osa. Siis ihan varmasti, siis ainakin jos mun muistikuvat on oikein, niin se mun mielestä maissilapset ykkönen ei oo kauhean hyvä. Mä oon aivan varma, että tää kolmonen on ainakin viihdyttävämpi kuin se ensimmäinen, kyllä. Tietysti voin olla väärässä, mutta mä tiedän, että se on Arrow-video julkaissut se 4K-boksi, missä on se ensimmäinen 4K-na ja sitten ykkönen ja kakkonen Blu-rayna, mutta meinasin tilata, mutta siis mä ajattelin, mä en jaksa. Mutta oikeastaan siis tämän filmin takia voisin jo tilata. Tämä oli oikein viihdyttävää tämmöistä käppäkauhua. Aina mikä nyt vähän häiritsee on sitten niinku tämmönen vahvasti tämmönen uskonnollinen teema ja sitten tämmönen niinku kuoromusiikki. Vähän tämmönen Omen-tyylinen kuoromusiikki. Mun mielestä se on jotenkin niin kliseistä tämän tyylistä filmistä, että ei sitä tarvi nyt enää alleviivata sitä hommaa. Joo. Kyllä, hauskat splatter-efektit ja viihdyttävyys, niin sanotaan vahvat 3 tähteä kyllä tälle. Kiitoksia. Kiitoksia, että katsoit ja pistä tykkäystä, jos tykkäsit. Ja me tapaamme sitten seuraavissa kauhumerkeissä. Yes, moi!